kun katsoo tässä istumaan, se on se kyllä aika koukas kaveri. On, on. Ainakin onko se väärä pitempi No joo, ja vähän se mulla näkyy se, että ei istu tuossa tuolla sun persille levi toi. No niin, et, niin se muuten teki, kun katso, niin ei muuten istukaan se penkillä sen. Se vaan näytti kai, kun noin sarvet, tai sitten se mun skinillä on vaan tää kruunu, joka teki tästä pidemmän. Sitä on yhtä, kun tää shakkilauta ei lopu koskaan. Tää vai jatkuu ikuiset, joka mua ärsyttää henkilökohtaisesti. Jep, olis päivittäin tunkin emoote joskus.